Rakas videopäiväkirja. Nyt on haettu auto, kello on 10 aamulla ja nyt olisi tarkoitus lähteä nukkumaan muutamaksi tuntia. Ja autohan näkyy tässä. Yhdeksän metriä pitkä Lincoln. Ei huono. Kromivanteet ja peli. Hyvää päivää. Tervetuloa matkallemme kohti Syvänniemen Minttu-kenttää, jossa tapahtuu legendaarinen Inkuiska Summer Nymphkicks. Kyseessähän on jotain virallista olympialaisten ja vammaisolympialaisten väliltä. Alkoholillahan ei ole tähän vammaisuuteen minkäännäköistä osaa eikä arpaa. Kuvaaja pitää ottaa selvää taustasta eikä noita vittuilemaan yhtä kelle. And we have a winner! Että loput on loppuun. Miltä tuntuu, Mika? No,
Banger! Mitä oikeastaan tässä vaiheessa enää säväytä juurikaan, kun on tottunut tällaisen. Sieltä vaan voitettiin.